Moikka! Mä haluan jo nyt alkuun pahoitella, että tätä videota ei tulla leikkaamaan millään tavalla. Mä haluan tää vaan tänne YouTubeen nyt, koska niin moni, ainakin Joensulainen, on kysynyt multa, tiedätkö auto alle? Mitä sulle kävi? Oot se kunnossa? Mä selitän tässä nyt, kun mä jaksa kaikille erikseen. Ja siis, varmasti kattoo monet, ketkä ei edes tiedä, mitä mulla on käynyt, niin mä kerron teille. Älkää sitten ihmetelkö, jos mä kuulostan hengästyneeltä, koska, no, mä olin teho-osastolla viime yönä. Ja näin, mä oon myös väsynyt, se varmaan huomaa, koska mä nukuin tosi huonosti. Mut siis mennään tähän videon ideaan. Elikkä siis eilen olimme juomassa kahden kaverini kanssa viinaa reilusti. Oikeesti oli joku litran viinapullo tai 40 promille. Mä tiedän, jotain siis kuitenkin näin. Se ilta lähti ihan mukavasti ja näin. Muistikuvia kyllä on. Sitten yhdessä vaiheessa juotin sitä vähän reilummin. Ja mulle on kerrottu näin, että me niin kuin riehuttiin jossain kerrostalon pihalla. Joku tuli huutaa meille, me vaan lähdettiin niin kuin karkuun juoksemaan eri suuntiin. Ja sitten mun seuraava muistikuva on, kun mä avaan silmät näin. Kyllä tiedätte. Siis seuraava muistikuva on, kun mä avaan silmät ja katon mun ympärille. Ja sitten ihan vitusti menee letkuja joka puolelta, käsistä, mahasta, kaikkialta. Ja siis sit mulle selitetään, että sä olit oikeesti lähellä kuolla. Tää on tuuria, että sä oot tässä nyt näin. Ne lääkärit ihmetteli, miten tämä on mahdollista. No kuitenkin. Sanotaan alkuun näin, että jos sä oot vaikka humalassa, sä voit puhaltaa vaikka joku 0,5-1 promille. No, mä puhalsin yli 3 promille ja sit siinä näin. Mä sain alkoholimyrkytyksen, mä olin oksentanut mun päälle ihan sikana. Siis kaikki vaatteet oli ihan oksennuksessa. Ja näin. Sitten niin kun, missä mä olin? No, mä olin jonkun auto alla. Sitten se tyyppi, niin kun, toi heati. No niin se tyyppi siis sitten katsoi sen auton alle ja mä olin siellä. Siis se olisi vaan voinut kävellä pimeässä ja lähteä ajaa, olisi aina mun yli, se olisi ollut siinä. Toi oli niinku eka, miten mä olisin voinut kuolla. Sitten jos mä olisin tullut 30 minuuttia myöhemmin, tunti myöhemmin, mä olisin myös kuollut, koska mun ruumiinlämpö oli 30 astetta. Normaali on 36, 37, 28, 29, mä olisin kuollut, koska oli liian alhainen ruumiinlämpö. Et ei siinä. Sitten mä olin oksentanut ihan sikana itteni päälle. Mä olisin voinut tukehtua mun oksennukseen, että taas yksi tapa kuolla. Sitten jos olisi ollut pari astetta enemmän pakkasta, mä olisin kuollut paljon nopeammin. Se olisi oikeesti ihan tuuri, että se tyyppi päätti lähteä vaikka käymään kaupasta. En mä tiedä mitä se meni tekee, mutta siis että löysi mut sieltä autoalta ja sit soitti. No mä olin tajuttoman 4-5 tuntia, mun porukat kävi kattoo mua siellä illalla. Ja näin, mä en herännyt siihen. Mä heräsin joskus 10. Ja olo oli ihan paska, mä oksentelin vaan ja siis mikä ei pysynyt sisällä. Niin ja sit mä vaan niinku vietin siellä yön. Ja siis ne ihmettelin myös, että miten mulla ei ollut mikään paleltunut varpaat tai sormet, kun ne oli ihan jäässä. Mun päällä oli semmonen folio. Mulla on se täällä kotona, mä sen mukaan, mutta mä en nyt jaksa etsiä sitä. Semmonen folio oli mun päällä lämmittämässä mua, mä olin niin jäässä. Mä olin oikeesti melkein niinku, en mä tiedä, koomassa, jotain kuitenkin. Mä meinasin oikeesti kuolla, se oli tosi lähellä. Mulla oli oikeesti tosi paljon tuuria matkassa ja mä haluaisin kiittää tätä henkilöä, joka löysi mut sieltä autoalta. Mulla ei ole ikinä ennen käynyt tuolla, että mä sammun, mutta taisi olla viimeinen alkoholikokeilu, koska no, oppikantapään kautta, että ei kannata juoda alkoholia. Ainakaan isoja määriä, tai sit jos sä niin oot yksin, koska sammuu tänne pakkaseen ei tee oikeesti hyvää. Mut mulla oli ihan sikana tuuria, että mä pääsin ajoissa tonne sairaalaan, eikä mulle tullut mitään. Mulle olisi voinut tulla, jos mä olisin tullut puoli tuntia myöhemmin, mä en varmaan istu tässä eikä puhus teille. Koska, no, mä olisin tuolla jossain ylhäällä. En mä oikeesti tiedä minne siitä joutuu. No mut kuitenkin, mä ajattelin selventää, että kun monet on kysynyt mitä sulle kävi. No siis, mä menisin kuolla. Jos ette usko, niin mulla on tässä teille tommonen ranneke, tarkenna. Ja mä en siis leikkaa tätä millään tavalla, tätä videoa. Hei, se ei tarkenna, mut siinä lukee mun nimi ja kaikki. No, saa kelata. Mut mä toivon, että tykkäsitte, laittakaa peukku, jos tykkäsitte ja sitten kommentoikaa mitä mieltä olitte. Mä olisin tehdä tämmösen nopean selvennysvideon. Et kiitos kun katoit ja muista tilata, jos et tilannut vielä. Ja mä oon ihan kunnossa, pitää vaan vähän nyt pieni krapula edelleen. Mut siis pitää nyt vaan levätä. Me nähdään ensi videossa. Moikka!